Tervetuloa WeCode-platformiin. WeCode on Suomessa toimiva yhteisö, joka tarjoaa ilmaisia oppimateriaaleja ja asiantuntijaohjausta erityisesti maahanmuuttajataustaisille henkilöille, jotka haluavat toimia IT-alalla. Tavoitteenamme on tarjota ohjausta ja tukea ihmisille, jotka haluavat kehittää IT-taitojaan tai edetä urallaan IT-alalla. WeCode tarjoaa helpon pääsyn tietoon ja mahdollisuuksiin kaikille, jotka ovat kiinnostuneita IT:stä. Koulutus ja seminaarit. Yksi tärkeimmistä WeCoden tarjoamista tapahtumista on IT Talk-seminaarisarja. Näissä seminaareissa IT-asiantuntijat kertovat aiheista kuten ohjelmistokehitys, kyberturvallisuus, koneoppiminen ja datatiede. Osallistujat saavat arvokasta tietoa uramahdollisuuksista, koulutusohjelmista ja sertifikaateista. Mentorointi ja ohjaus. Onnistuminen IT-uralla vaatii hyvää teknistä tietoa ja sen lisäksi tarvitaan myös hyvää ohjausta. WeCode tarjoaa mentorointiohjelmia, jotka auttavat työnhakustrategioissa, CV:n kirjoittamisessa ja haastattelutekniikoissa. IT Talks-tapahtumissa voidaan kuulla ihmisiltä, jotka ovat löytäneet töitä IT-alalta ja oppia heidän kokemuksistaan. Kurssit ja koulutusohjelmat. WeCode tarjoaa erilaisia kursseja sekä nuorille että aikuisille. Nuoremmille osallistujille tarjotaan telinkehityskursseja, joissa opitaan ohjelmointia Unityä käyttäen ja kolmiulotteista mallinnusta. Aikuisille tarjoamme digitaalisia perustaitokursseja, joissa opetetaan tärkeitä IT-taitoja. Tavoitteemme on auttaa osallistujia parantamaan IT-osaamistaan ja tekemään työnhausta helpompaa. Menestystarinat ja kumppanuudet. WeCode on ylpeä yhteisönsä menestystarinoista. IT Talks-tapahtumissa osallistujat jakavat työnhakumatkojaan ja inspiroivat muita. Lisäksi kumppanuuksien kautta organisaatioiden, kuten Kansalaisfoorumi, Techclass, Moniheli ja Startup Refugees kanssa pyrimme tavoittamaan laajemman yleisön ja tarjoamaan enemmän IT-koulutusta. WeCode-platform on osallistava yhteisö, joka on avoin kaikille, jotka haluavat aloittaa uran IT-alalla. Maksuttomien seminaarien, kurssien, IT Talks-tapahtumien ja mentoroinnin avulla tarjoamme kaiken tarvitsemasi tuen. Vieraile verkkosivuillamme ja liity yhteisöömme ottaaksesi seuraavan askeleen IT-urallasi. Muokkaa tulevaisuuttasi WeCodin kanssa.